Moi! Siinä ei nakko sun otsas. Moi! Tässä on tää mun uusi YouTube-kanava. Kun me lopetettiin ton Nean kanssa se yhteinen. Ja Nea on siis mun paras kaveri se Röpsukorea. Eli se YouTube-kanava on Röpsukorea ja sen äänikin kuului äsken. No, mitä mä nyt sanoisin? Mä oon 10V, täytän kesäkuusta 11, asun Kotkassa ja mulla on aivan tavallinen elämä. Moikka! Mä harrastan laskettelua ja niin. Mun lempiruoka on yksi on lohi, sit on makaronilaatikko, lasagne ja niin. Ja jauhelijakastikeispaketti on myös hyvä. Mun lempijuoma on kokis. Jos pitäisi valita vedestä vai maidosta, niin mieluummin otan kyllä. No koulussa on veden, kotona maidon. Mun lempiaine on liikunta ja mun inhokkiaine on uskonto. Mun horoskooppi on rapu. Ja siinä kai olikin kaikki. Voin nyt mennä Röpsukoreaan.